Kuulemia puolet ottaa sinnelle, niin taas lähestyy. Tää kun näin kaljakkiin sulmat kerrät. Hei, kuka me muut on? Mikki päällä. Noni! Oi jumalauta! Tän mä tiesinkin, että tänne pelaa. Tsekkaali! Niin katoppa, nyt ne tulee. Tää on kuule hieno peli. Hei, se ei toi. Onnitos. Voi mahoto. Status pelasi aivan 9/11. Kappa, kappa. Noni, sit mennään. Näin se kato niitä, no ei sillä mitään väliä. Kyllä ne täällä joskus näkyy noi emotet. No siellä ehdotettiin, että taas se pisto aika ne muuvit, mutta ei, nyt ei kerki. Tää pelaat, mä oon vihreä. Meneekö tää nyt taas samalla tavalla kuin viimeksi sulla? Ei tää ihan välttämättä mene. Missä mä oon? Ei mulla ruskea. Niin. Tää sitä, se paskan väri. Mä just sanoin, että mä oon tää vihreä. Siis värikin meni oikein. Mä veikkaan, että status tässä on aivan ruskea. Älä. Mä oon ihan paskan ruskea. Niin. Siis värikin meni oikein. Tää menee, tää on paljon hienompi, menee tällä niin kuin ulotteisuutta tulee mukaan, kun tässä pyörii samalla. Ulosteisuutta tulee mukaan tässä. Tää kekee menee nopeesti. En mä yritä sun mukaan. Ootsä huomannut, että tää jätkä speedrunaa tätä peliä kenties? Ehkä se saattais. Jaa, sä jäät poimiin niitä sen. Eikö mä sanonut se sinko? Eikö, mistä mä sain sen sinko? Ei, se on noit välkkyviä. Toi vaan niin lukee voin Armagettaninkin kommentti. What? Jaa, että jakaali. Tää on kyllä niin helvetin hyvä peli. Morjesta. Mä vasta tutustuin tähän tästä pelimarmalle. Armallekin. Kuka tuli? Armageddon. Ota toi pälkkyvää ja sä saat sen. Jes, nyt on sinko. Mä vaan kommentoin Eikä se väärin oo. Ei oo. Nyt kunnon roastit pelaajista. No eikö se nyt riitä, status istuu tossa, niin eikö se oo jo roastit? Roasted. Vasemmalle. Vasemmalle ylös. Ai joo. Ai joo. Hei. No aja puuhun. Oi vittu! Mä ajan puuhun. No. Vakio kommentti vissiin My Summer Car.com. Täällä on tota välkkyvää äijä taas tossa mökissä. Mä en varmaan tarvi sitä. No, älä saa sit tarvi maata. Mitä sillä tekee? No sillä saa noin neljään suuntaan lähtevät ajan. Oi, siellä on kekki. Ai niin, siinä on vielä sekin! En mä sitä muistanu. Vanha kunnon kekkon dogi. Se on ihan siistiä muuten. Mut mä vaan supaan sua vasta, kun mennään sun striimaamaan vähän kauemmin. Ei kestä pää eikä D-pädi peukku tota. Ui läpi! Eikä kestä pois. Yes. Yeah. Ja status selvisi hengissä! Kyllä! Uskoa tätä! Mä oon treenut tää ekaa kenttää paljon. Pidemmälle et oo päässyt. Ei, enää ois 5 kenttää jäljellä. Pidemmälle kun et oo päässyt, niin ekaa kenttää on hyvin tuttu. Mä voin ottaa ne, joo. No ota voin, toi voin ottaa. Äijä tuon. Joo. Kiitos. Ei mitään. Mä tarjoan. Hei. No niin, kato. No meni kuolemaan. No meni näköjään. Ui jumala, kerrankin pelon paremmin kuin Kekkonen. Ai kun toi Kekkonen on jotenkin niin rentoutunut tän pelin suhteen. Yksi päivä kuuntelin, ui vittu mitä mä taas teen. Ensimmäinen kommentti kun menee striimiltä. Suolaa ilmas kenties. Vähän. Oota. Vittuko mä en nähnyt mitään. Niin. Siinä on nimenomaan, että siinä hirveen montaa virhettä on. Tää on varaa aika tehdä. Lämmin meininki. Oliko siinä joku väärin? Kroppa. En mä nimeltä tainnut kropata, no. Hän jäi pois. Kekee läpi, ai vittu, tää jatkuu vielä. Onneksi meillä on hakkis, mitä me tehtäis ilman hakkista? Ajattais puu. Mitä me tehtäis ilman status? Tää on vähän huono. Varmaan paljon parempia asioita. Mitä useampi kokki, sitä paskempi soppaa. Älä nyt. Siis ne voi hajottaa tollaan. Joo, ne voi ampua. Jätkällä on pommeja. Ai ne voi hajottaa. Ai saatana, mitä tää tulee sivuilta? Kaiken näköistä. Laitaa tosta reittiä aloittaa. Oi saakeli. Ja siis sinänsä jos ite ois pentuun pelannut ekaa kertaa, niin jos mie heittelisin pommeja, niin kyllä me olettaisin, että pommit räjäyttää vähän kaikkea. Varmaan näyttäis. Mikä tää bossi me odotan järkevin? Näyttäis samalta kuin statuksen pelaaminen. Kun mä yritin tää mun ohjukset vaan kävi kimppuun koko ajan, niin tää oli ihan älytä. Meidän kannattaa ampua tuolla konarilla. Konari ampuu suoraan ylöstä. Niin se saa sille tapettu tekee parhaiten. Se oma juoma kuin kylmä. Yeah! Vittu, tää meni hyvin. Kummallakin yksi kuolema vasta. Ei se Aironi, tuo mulle se mun tölkki juomista, ei pysty selvinpäin kattoo. Kurjalaa koneese. Ei. Kiitos, koska se munkin sitä pitää olla. Noniin. Maksettu munkki. No oli ne maksetut, kun me maksoin ne kaupan kanssa. Oli kyllä reilu kyllä. Vieläkään päässyt kokeilemaan. Täytyy nyt munkkia aina välikokeilla.
Nunnat on ihan jees, mut munkkikin on väli ihan kiva. Ui saakeli toi! No joo, pusuu vielä sit! Tuli tulla hiljaa! No jättä sen aikaa, mikä on hakees juotavaa. Siit sit. Ei kai miel tiel mitenkään. Vielä kun näkis jotain. Eikö mikä tossa on ees? Mee tänne. Mee sä sinne. Mä meen tänne. Tää näytti kivalt reitit. No, onneks olko. Ihan hyvä valinta, ei tullu ku 3 tankkia vasta. Hei, onko toi mun? Ei toi väläky. Eikö mitään vittu, ei tätä pääse! Ei tätä pääse, mennä takaisin! Eikö se ollut hyvä reitti? No et sä... Pääset sä sitä 15 tästä tän keltaisen yli. Aa, tässä voi mennä tämän keltaisen yli. Okei. Hei, tuolla toi ukkeli mulla. Niin näkyis. Hyvin sä vedät. Siis ei, tässä oli monta ukkelia mun kyllä. Joo, siis ne on noita, mitä pitäis kaiken järjen mukaan pelastaa ja saada pisteitä niistä. Ei me kato sellaisia. Ootellaan ihan kiltistä. Mennään rauhassa. Mikä voisi mennä pieleen, eikö? Tässä ei voi mennä muuta kaikki pieleen. Niin, sitä mä justiin. Suu ahoki vaan. Koska mä kuolevaa saakin pelottaa. Kieli keskellä suut. Saakin niinku toi heittelee. Äijä jarruttaa sitä ruutua, niin sitä pystyy pelaa eteenpäin. Esa Airon tuolla ulkona tällä. Mulla on vihollisia täällä. Mä tapan ne tuolla. Tossa on tommonen pommi, mikä tappaa kaikki. Olis tässä nyt se tankki pahis? Ei, joku tulee toi sukellusvene. Onks se ihläinen sukellusvene, mitä on puhuttu niinku viikonlopulla? Ihläinen sukellusvene. Hei, tää tankki helvettiin tää. Mä en oo näin pitkään päässykkä. Melkein kerkeä lukee chattiakin. On niin hidastemponen peli, että... Oho, kato! Hui! Yeah! Tuli taas sieltä. Joo, en ihmettele, minkä takia ne on pihalla. Täällä on meinaa pikkusen lämmin täällä striimihuoneessa. Täällä on ihan siis... Kone on. Mä voin sen sanoa, että täällä on lämmin. Mihin tää meni? Hyvä, ettei hiki valu. Mulla oikeesti melkein valuukin. Sillä mä otinkin ton hatun pois päästä. Ei kestä enää. Tuuksaa sieltä. Ota nyt, kun mä tapaan tän yhden jannun tapaan täällä. Kehtu tuli tänne. Ulaa nyt kuole siihen pähkinä! Kerran vastatukselle latuu. Oi, toi tulee! Oi, mikä toikin oli? Täältä saa joku kaveri. Tämmin kuin saunassa. No melkein. No, on. Huonosta saunasta menee jo. Verrattavissa. Onko se ruotsalainen sauna? En mä siitä tiedä. Ei kuulu harrastuksi. En mä tiedä. Pitää varata maailman tuohon evättää, kun tässä voi mennä vähän aikaa teille. Meinaatko, että nälkä hätyy? Hei, kasekki varovasti. Potkasit mikkiä. Varovasti. Nyt se on tehty. Nyt se on tehty jo. Rip headphone user. Se on vähän paskas paikka. Kieltämään. Onko noin niinku mii? Mikä toi jo? Se on juna. Ambulus. Se on juna. Mikä toi on? Se on juna. Iissä ei tiedetä mitä nää tällaset. Ei iissä näy junia. Ei näy. Pitäisköhän sun tulla pois sieltä tynnyriskasvatuksesta ja päästä vähän niinku iisteen? Eikö, pitää olla kesäautossa. Apua. Ei oo mitään hätää. Mä vaan niinku tuun täällä perässä. Sä voit hoitaa sen kopterista. Okei, mä hoidan tän. Ai mä autan vähän. No osun nyt siihen ees. Hyvin sä vedät, Keke. Hoida homma. Noni. Nyt ei voi sanoa, että mä en oo tehnyt mitään. Osuit kerran siihen kopteriin. Eiku hä? Kerranko mä osuin vaan? Eikö mä luulin koko ajan, että Keke pelaa yksinä, mutta sit mä muistan, että ai niin tuolla on toi ruskeekin auto. Piti käydä tappaa toi yks paski ei toi välillä. Käyt murhaassa, siellä on joku kaveri, joka on kyllästynyt sodankäyntiin ja lähtemässä pois vaan, niin äijä käy vaan murhaassa. Aika reilu peli. Tää hiiläinen reilu peli taas. Mä tuun vaan perässä nyt, mä jätän reittiin, mä menen tänne. Perähinuri. Mä tuun täältä perässä ja sit se menee eri reittiä. Tulee se perä silti se. Niin, toisaalta jo, siinä on muuten äijä se. Ota vaan. Mulla ei sitä paskiasta ole. Ootan, kun täällä on pieni ongelma. Siis, no niin. Siis on kyllä missä sä oot? Rippasin tossa ohi. Miksi? Morjesta Aldrian. Panos suoraan päin. Mä olis spektaattori, jos kasikki kuolis näyttää, että ne eskii striimin. En yllättyis yhtään, kun nää kaksikko pelaa. Mä just ei voinu ampua. Joo, niistä pitää ampua. Koska mä en halua missata mitään hetkeä tästä hetkeä.
Voi jumalauta, näit... Se monta otin statuksen, otin viimeisen munkin sieltä. Harmi. On siellä ihan reilusti ja täällä. Eikä oo. Kehtu hiljaa. Kehtu söi sunkin osuuden. Niin. Vittu tuo Miina. Vittu, täällä on noita perkeleen tankkeja joka saatanan paikassa. Näitä... No joo! Nyt täällä on näitä vitu kuulijakin joka paikasta. Ei jumalauta oikeesti keke. Hei, täällä tulee joku... Älä nyt apua nyt perkele, auta nyt vähän. Ajaa nyt sit sivusta vähän. Ajaa puuhun kohta. Ei oo puita. No on siinä jotain mettää tässä vasemmassa. Joo, keke, en oo menos tonne. Keke pitää sut hengissä nyt, mieti niin. Siltä kannalta. Niin mä tässä mietinkin, mä oon tässä niinku mukana vaan. Nyt mä en niinku ymmärrä, miksi toi on toi kehty. Mikä tää oli? Kommentti joka paikassa. En mä enkä. Mitä? Vaan on, se vaan on vähän jostain jäänteitä. Se on vaan näitten kahden ystävyyssuhteesta ihan selkeästi. Kehtu vittuilee ihan helvetis toiselle ja toinen vaan on suruissaan, kun se ei osaa viittuilla takaa. Niin. Vittu, kuka nukkui tuolla mökissä, niin kuka lähti herässä kuulee äkkiä, kun saatana... Vois vielä kyllä Kurjala. Voittajan valinta. Mm. Siis status on kohta pelastanut koko Karjalan meille, kun se juo sen nyt. Niin. Se on juonut sen osuudelleen. No pitää se jonkun hoitaa tää homma. Niin, kun kaikki vaan siinä pirkkamastereita. Niin, vittu! Jos kaljaa pitää juoda, niin ei mitään pirkkaa. No, mutta ei pirkkaa oo kaljaa. No niin! Ei oo kyllä Kurjalakkaan. No ei kyllä. Nyt hiljaa. Morjesta kalalla. Se pitäisi jotain kalaa. Kohta tulee mehtäläisiin. Jos pitäisi jotain karjaa, niin kaljaa juoda, niin Sandersi. Morjesta kalalla. Se ei oo kyllä kans. No niin. Ei oo mun vika. On se jalka hyvä verrattuna Karjalaan. Kato vaan, että tähän meni nappiin taas. Apo. Vittu! Hakukin on ihan Jeesus. Mä saan sen ukon takaisin tuolta. Joo, ne välillä jää siihen viereen. Missä tän ampuu tää? No mä tulen, Älä tule, please! Ampun voi vittu! Ei vitti tässä pestä kaikkia tässä, jos sä tuut siihen. Ei. Hei, se on kaikki, jotka ajattelee vittu, sen kautta mielessä. Tulee paljon. Ei saa ku ajaa vaan. Ei saa ku ajaa vaan. No ajetaan sitten. Ei saa ku ajaa vaan. Kyllä sä kuolet sit jossain vaiheessa. Kyllä se mikä kuolet. Toi? No olisit voinut sanoa, että sieltä... Mikä toi nyt on? No se oli tykkitorni. Joo. Ei oo mitään hätää. Ei varmasti oo hätää. Onks sekin kekki ollut kertaakaan? Hei, ota vähän ruutua alaspäin, niin ne ei ammu. Koska... Ei tot vissiin voi enää scrollata alas. Ei, tossa on ihan mun mielestä. Ei oo tarvetta ollut mitään takaisin. Status scrollailee tota ruutua väärään suuntaan, niin tulee nyt tykkejä lisää vaan koko ajan. Hei. No, hei. Tuolla joku... Joo, ei oo enää. Hyvä, kiitos. Oot. Ei oo mitään hätää. Ei oo, mikä toi jo? Toi on tommonen... Ui, mikä toi kaksio kimpus! Ui, saa! Luojan kiitos, että on mun kanssa samat poteros sitten. Mikä toi on granaatti lentää? Se on kivi. Apua! Help me! Ai, toi kopterikin ampu! No niin, kato, nyt tuli vauhtia tähän peliin. Nyt tää saattais mennä läpikin. No nyt voi juoda kalia. Miten meni niinku omasta mielestä? No pelasin jo puolet tästä. Mullakin on vasta 7 elämää jäljellä, että vedänkö game overin vai pelaanko loppuun? Ei! Ei, pelaan loppuun. Mä en halua enää koskaan. Ei ikinä enää. Kyllä tää menee. Keke vaan odotti, koska se puolet pois jotka aloista. En myönnä mitään. Voisi aloista pyörimästä, eikö? Mä kuolin tähän viimeisin tähän kohtaan jonnekin tänne jää. Se oli vaan ajan kysymys, että koska se tapahtuu. Se oli tiedossa. Hei. Oho, kato. Ite. Kato nyt Keke ei runaa tätä, niin se nauttii vaan tästä pelistä. Hyi helvetti, mikä on possa. Ei tarvi kato suolaan tuo niin pahasti. Mm. Mä voisin ensi maratonissa vetää vaikka patletuot sinne. Läpi täällä. Tää? Patletootsi? No me se jo kerran mennyt läpi. Jee! Kato, mä pääsin pelin läpi! Nyt mä läppäsin kyllä itseäni päähän vaan. Status tee, mä voin tehdä sen. Siis näin se pitää tehdä. Noin se pitää tehdä. Hattu lähtee samalla. Kaljan juonti autopelissä on game over. No sehän se selittää, miksi status kuoli. Noniin, sit jatketaan. Mikä se on seuraava peli? Olis tää läpi? On.
Niin mä just taisin sanoa, että mä pääsin pelin läpi. Mut mä pääsin noin lähelle loppuun. Ei siis kato se oli tää, että mä pääsin pelin läpi. Niin se menee tehokkaasti niin toisesta korvasta ulos. Tai sit sittenkin tälleen. No perkele! No, pannaan 15 olemaan sit vähäks aikaa. Ei. Oletko sä kirjoittanut tänä asioita vai? Älä anna Artsi. Artsi kirjoittelee hävyttömyys. Ammattilainen. En mä tiedä ammattilaista mitään, mutta... Ei täällä oo kukaan ammattilainen. Niin. Ei kukaan tätä työkseen. Mies me voidaan ottaa muutakin peliä vielä. Voidaanhan me vetää sitä. Kippenkaale. Kuka liian laittanut? Chip and Dale.